Hakulisen Mikko tässä, tervehdys. Tänään mä oon lähtenyt liikenteeseen tällaisella aika lailla täydellä varustuksella. Mutta minkä takia? No koska mulle on tullut tämmönen paketti ja lähettäjänä on Ford Circle Discs. Eli tänään me päästään ihmettelemään kengurumaassa valmistettuja kiekkoja. Nyt mä laitan kamat pystyyn ja lähdetään heti ihmettelemään. Mutta mikä on Ford Circle Discs? Se on Rys Krugerin perustama australialainen kiekkomerkki, joka perustettiin tuossa 2015 ja ensimmäinen kiekko julkaistiin 2018. Nyt tämä merkki on löytänyt tiensä Suomeen. Kiitos Lahtisen Villen. Ville pyörittää Ford Circle Discsin Euroopan myyntiä ja Villen kautta mäkin sain nämä kiekot nyt itselleni testiin. Mutta ei höpötetä sen enempää, vaan lähdetään avaa pakettia, niin päästään ihmettelemään, mitä täältä löytyy ja millaisia on kengurumaassa valmistetut kiekot. Nyt ollaan saatu paketti auki ja täällähän on näköjään Ville lähettänyt terveiset heti ensimmäisessä. Oottakaas hetki. Ekassa kiekossa on tänään lappu hyviä heittoja Mikolle, sitä samaa Villelle. Tosi paljon hyviä heittoja sinne ja mukavaa frisbeegolf-kesää. Jaha, täällä on myös pienet terveiset. Elikkä, moro Mikko, tässä 6 kappaletta FCD-kiekkoja sinulle. Ensiksi paketista löytyy putterit 2x Huntsman 02 ja 1 Huntsman 01. Sitten löytyy Dingo Midari ja lopuksi 2x Firehawk Väylädriveri. Kiekot on tehty eri muoveista, joten testaa mikä tuntuu kivoimmalta. Terveisin Ville, FCD EU. Kiitos paljon Villelle ja nyt lähdetään ihmettelemään, millaisia kiekkoja nämä on. Ensimmäiseksi paketista löytyy tosiaan ekkamuovilla oleva Huntsman 02. Eli tämä on nyt vissiin ensimmäistä kertaa tullut ainakin Suomen maalle tällä ekkamuovilla. Eli tämä on nyt kestävämpi muovilaatu. Tämä on niinku oikein kunnon heittoputteri nyt, tämä Huntsman 02 tällä ekkamuovilla. Stämppi on tosi hieno, tommonen Australian hämyheikki. Nice. Ja tää tuntuu kyllä tosi hyvältä. Siinä näette pikkasen tuota profiilia. Te tiedätte mun suhteen piideihin, mutta se ei kyllä heittoputterissa haittaa ollenkaan. Puttiputterissa se häiritsee mua pikkasen. Sitten täältä löytyy 2 AU-muovilla olevaa Huntsmania. Tää on 01 ja tää on 02. Eli mikä ero näillä kahdella on? Tää kakkonen on pikkasen ylivakaampi ja tää on profiililta niinku ehkä tuossa pikkasen näkyy, tää on tämmönen konkeivi jopa, mikä tuo tähän sen, että tää on pikkasen ylivakaampi, mitä sitten tää 01 on. Mutta näitä me lähdetään sitten kohta kattoo, miten näillä putti onnistuu ja ehkä myös pikkasen heittääkin. Sitten täältä löytyy ekkamuovilla oleva Dingo. Eli Dingohan on ylivakaa midari, jonka lentonumerot on 5403. Tää ekkamuovi tuntuu kyllä tosi hyvältä ja tosiaan tää on ylivakaa midari. Tää ainakin tuntuu sopivan kämmenelle kyllä tosi hyvin. Katsotaan millai Dingo kohta lentää. Ja viimeisenä täältä löytyy 2 Firehawkia. Toinen on X-muovilla ja toinen sitten tuolla ekkamuovilla. Ja nää on tosiaan väylädrivereita. Toisessa taisi olla turni -2 ja toisessa turni oli -1, mutta kuitenkin sillai suht kontrolloitava väylädriveri. Mä laitan tohon nyt lentonumerot tän. Näin näette, millaiset on Firehawkin lentonumerot. Siinä näkyy nyt myös vertailu. Näissä on pikku ero, mutta ei mitään suurta. Tää X-muovikin tuntuu kyllä näyttää tosi makeelta. Ja tää kyllä tuntuu kyllä sopivun ainakin omaan lapaan tää Firehawk. Jaha, kun mä oon tekemässä teille tätä videoa, niin pääsiäinen on ihan just ovella ja Villehän sieltä vanhana pääsiäistipuna lähetti mulle myös suklaamunia. Kiitos. Tällähän tää menee koko viikon loppu ja hienoja Ford Circle -tarroja tuli muutama kappa ja myöskin hieno tämmönen pätsi. Tää täytyy kyllä liimata backiin. Hieno. Mutta nyt lopetetaan höpinät. Lähdetään heittämään. Ei lähdetä heittää ensin. Otetaan muutamat putit tähän alkuun olla Huntsmanilla ja ihmetellään, miten ne toimii puttauksessa. Otetaan sitten ensimmäiset putit Huntsmanilla. Aloitetaan loogisesti 01:lla.
Ja puttimatka on nyt tommonen 4 metriä, että mä saisin edes yhden sisään. Joo, se lensi ainakin suht suoraan, vaikkei tässä patkaa liikaa, mutta tuntuu, että menee osoitteeseen. Sitten kokeillaan Huntsman Zero Two, eli tää pitäisi olla pikkasen ylivakaampi. Joo, tuolta matkalta näki, että toi Zero 2 alkoi kyllä kääntää pikkasen tonne vasemmalle, että siinä on kyllä vakautta. Otetaanko heti reilusti vaikka 10 matkaa ja otetaan sieltä putit. En tiedä saanko sisään, mutta siinä ehkä näkee lentoa paremmin. Tämä viikon luontohetki tulee sieltä. Tää. Saanko mä zoomattua teille? Viikon luontohetki on siinä. Näette, siellä meillä tuli Bambi, et Bambi tuli mukaan tsekkailemaan, miten Australian kiekot lentää. Suomen kengurut on täällä. Nyt olisi 10 matkaa korille ja ei muuta kuin mennään samassa järjestyksessä. Kokeillaan, miten Zero One liitelee tälle vähän pidempään. Se on kyllä aika suora, vaikka mä sitä nyt koriin saanutkaan. Kokeillaan sitten Zero Two. Pistetään siihen ehkä pieni antsa. Katsotaan. Ei laitettu antsaa, mutta siinä näki, miten se lähti feidaamaan heti tonne vasemmalle. Otetaan vielä seuraavat putit. No niin, nostetaan sitä puttia sitten ja laitetaan kummatkin pönttöön. Eli Zero 1 menee aika luoti suoraan. Eli putataan korkeammalle ja suoraan kohti koria. Näin, kyllä vaan. Siinä on kyllä, sen huomaa ihan, että se menee suoraan. Kokeillaan Huntsman kakosta. Eli tää pitäisi laittaa pikkasen ehkä antsaa. Se palauttaa kyllä takaisin. Palautti, mutta jälleen liian matala. On se nyt kumma. Yhdet putit vielä. Nyt kun ollaan vähän ymmärretty, miten nämä kiekot käyttäytyy, laitetaan kummatkin tänne 10 pönttöön. Eli Zero One täytyy putata suoraan kohti koria. Nyt mä vaan vähän nostan tätä puttia korkeammaksi. Näin, ihan keskelle pönttöä. Ja sitten Huntsman Zero Two. Tää on sen verran ylivakaampi, että tää voi putata ihan pienessä antsassa ja tähdätä tonne pikkasen oikealta ohi, niin tää pitäisi mennä kyllä kuppiin. Kyllä, sieltä se palautti. Niissä on selkeä ero tossa, että toista voit putata, Zero 1 voit putata ihan suoraan kohti koria, se menee suoraan kohti koria, ja Zero 2 pikkasen voit laittaa oikealle, se palauttaa kyllä sieltä. Joo, sellaisia puttiputtereita ovat Huntsmanit. Mennään hakee pois ne täältä korista. Näin. Mä voin jo tässä kohtaa paljastaa, että mä tuun kuvaa teille kierroksen näiden kanssa, joten mä en nyt ihan liikaa lähde tässä fiilistelemään esimerkiksi tuota puttaamista, vaan tehdään se sitten, kun lähdetään radalle kiertämään. Mutta niin kuin tuossa äsken näkikin, niin tää Zero One, tää on tosi suora. Sitten taas Zero Two, niin tätä voi laittaa jopa pieneen antsaan, se palauttaa. Tässä on vakautta kyllä sopivasti. Hyvän tuntuisia puttiputtereja. Nyt lähdetään testaamaan noita muita kiekkoja. Eli siirrytään fieldille heittämään Huntsmania, Dingoa ja Firehawkeja. Katsotaan kuin meidän käy. Eli sitten lähdetään testaamaan näitä loppuja kiekkoja. Ja heitetään ensimmäiseksi tonne Huntsman Ekka muovilla. Eli nää on just tullut vasta kauppoihin, joten ai, hieno päästä kokeilemaan. Eli tää on putteri. Katsotaan, miten tää liitää. Siinä on kyllä vakautta näköjään ihan hyvin kuitenkin. Annoin sille suht hyvin poveria, heitin flättinä ja niin kuin näkyy, että kyllä se sieltä puski pikkuhiljaa vasempaan. Yllättävän vakaa. Sitten vakaudesta puheen ollen heitetään eka heitto dingolla eli ylivakaalla midarilla. Mä heitän tän nyt flättinä, katsotaan mitä se tekee. Liitä aika hienosti ja kyllä siihen poveriin sai laittaa. Ja
aika suoraan se meni loppujen lopuksi ja sitten ihan pieni feidi lopussa. Mutta kyllä siihen poveriin sai laittaa, eikä se kipannut yli. Sitten vielä heitetään nämä kummatkin firehawkit. Me voitetaan tätäkin nyt heittää flättinä, niin saatte parhaimman kuvan siitä. Okei, se kippaa vähän yli. Joo, se kippasi suoraan ja sitten se kippasi pikkasen yli ja liiteli tonne oikealle. Kokeillaan tekeekö tää X-muovinen sitten sama. Kyllä, se teki tismalleen saman, mutta se liisi paljon pidemmälle. Hienosti se taito, siinä oli ehkä inan enemmän vakautta tuossa X-muovissa. Se käänsi oikealle ja sitten lähti palauttaa takaisin. Hienoa liitoa. Mä käyn nyt hakemaan noin kiekot ja heitetään niitä vielä uudestaan. Tää on hyvä tulla tekemään näitä testivideoita, koska mä olin pari päivää sitten heittää täällä treeniheittoja ja haadas meni hukkaan, kun oli lunta paljon. Nyt se löytyy. Loistavaa. Tehdään nyt semmonen muutos tähän, että heitetään näitä vähän eri kulmissa. Eli lähdetään koittaa heittää Huntsman Zero 2 pieneen antsaan. On siinä vakautta kyllä, se lähti heti palauttaa takas sieltä. Pikkasen matkaa se liisi oikeaan, sitten lähti palauttaa. On kyllä vakaa heittoputteri. Sitten laitetaan myös dingoon pientä antsaa. Se piti kyllä kulmas, just sen verran kun laittoi, se vaan liisi hienosti. Hienosti tonne oikealle. Eli hyvin kontrolloitava midari. Sitten nämä kaksi. Nämä onkin mielenkiintoista nyt nähdä, millaiseen kulmaan uskaltaa laittaa, ettei kippaa liikaa yli. Aloitetaan nyt tällä hekkamuovin firehawkilla ensin. Joo, semmonen vähän tiukempi linja. Se on kyllä, kun se on alivakaa väylä driveri, niin laitan ehkä pikkasen liikaa kulmaa. Tää tuntui ekalla heitolla tää X-muovi pikkasen vakaammalta, joten katsotaan, jos tää ehkä vähän lähtis pakottaa sieltä jopa takaisinpäin. No se otti pikkasen enemmän liitoa jo, että se alkoi kääntää sieltä hiukan takaisin. Oli siinäkin aika jäätävä antsa. Eten kyllä ihmettele tommonen kiekko, missä on turni. -1, -2, että se lähtee vaan painaa ton. Mutta mä uskon, että hyssässä ne liitää aika hienosti, kun ne laittaa. Eli haetaan kiekko ja heitetään hyssässä. Kun hengästyy tossa kiekkoja juostessa, mutta ei mun tarvittais puhua enempää. Lähdetään heittää samassa järjestyksessä, mutta painetaan hysseen. Olis saanut laittaa pikkasen enemmän korkeutta, niin se olisi voinut liittää paremmin. Katsotaas, mitä dingo tekee. Siinä on kyllä hieno tommonen eteenpäin puskeva liito. No niin, sitten firehawkit, mistä mä äsken jo puhunkin. Nää voi tässä toimia kyllä erittäin hyvin. Kyllä, hienosti suoristaa sieltä. Joo, se oli just semmonen kuin mä epäilinkin, että se nosti sen sieltä pystyyn ja meni suoraan jonkun matkaa sitten. Sitten feidas alas, eli sillä pystyy kyllä nättiin hyssää heittää. Sitten vielä täällä X-muovilla. Ai. Mä oon kyllä rakastanut tohon muoviin. Se on täydellinen. Ja siis nyt se teki sen, mistä mä tykkään kontrolloitavissa väylädrivereissa. Mä annan sille aika paljon poveria, se lensi vetkämatkaa yssässä, nousi pystyyn. Pikkasen lensi oikealle, ei paljon. Ja sitten suoraan ja liisi sieltä lopussa alas. Mutta se on tässä suoraan linjalla, mistä mä heitin. Eli se kävi vaan tuolla oikealla ja tuli kuitenkin linjalle. Täydellinen hysse-flippikiekko. Nice. Nyt mä haen noin ja heitetään niitä vielä kämmenellä. Joo, heitetään yhdet kämmenheitot näillä vielä ja sen jälkeen otetaan kuuluisa hauskuutusosuus, eli heitetään pituutta, mutta otetaan kaikille vielä yhdet kämmenet. Taas mä heitin vähän liian matalaksi tota Huntsmania, mutta siihen kyllä sai antaa potkuu tollain kämmenelläkin. Se vähän suoristi ja meni sitten, jos olisi ollut korkeampi, se olisi mennyt pidemmälle. Sitten dingo, mitä mä fiilistelin tuossa ekalla kosketuksella. Tää tuntuu kämmenheittoa tosi hyvältä, katsotaan.
Ja se pitää täysin paikkansa. Onpa mielenkiintoinen midari siinä mielessä, että se sopi päkkärille täydellisesti ja se sopii myös kämmenelle täydellisesti. En mä tiedä, onko se rimmi jotenkin matalampi tai jotenkin, mutta jotenkin se istuu ainakin omaan käteen. Nice one. Sitten heitetään vielä firehagit. Nää voi varmaan heittää pienessä hyssä flipissä. Katsotaan miten ne sitten tekee. Ainakin toi ekkamuovi suoristi hienosti ja voi olla, että meni kamerasta pikkasen ohi tonne oikealle, mutta siis suoristi hienosti ja sitten ihan pieni fade lopussa. Toimi kyllä yllättävän hyvin. Sitten vielä tää ex-muovi, mihin mä oon rakastunut ihan täysin. Se kippasi liikaa yli. Joo. Nyt mä heitin sen liian kovaa flättinä, niin se kippasi liikaa yli. Ois tullut, että nämä hysseet olisi flipannut ja olisi varmasti liitänyt hyvin. Nyt mä käyn hakemaan noin kiekot, sit otetaan vanha kunnon pituusheitto. Ilmassa on suurta urheilujuhlan tuntua. Eli nyt lähdetään heittää sitten pituutta näillä Fourth Circle Discsin kiekoilla. Osa ihmettelee, että miksi mä nyt heittänyt sitten noita AU-muovin huntsmaneja äsken. Mutta siksi kun mä pidän niitä enemmän puttiputtereina sen takia. Mutta mä voin ottaa ne tähän pituusheittoon. Eli heittää tähän kaikki kiekot ja let's see, mikä lentää pisimmälle. Eli tänään meillä on ollut testissä Fourth Circle Discsin 6 eri kiekkoa, joten ollaan saatu aika hyvä otanta, miten Australiassa valmistettu frisbee-kiekko lentää. Ja nopeana yhteenvetona Huntsmanit tuntui kyllä nämä kaksi, Zero One ja Zero Two, tuolla AU-muovilla mukavilta puttiputtereilta. Näissä on piidi, eli sun täytyy olla piidimies, jos näistä meinaat pitää. Ei vaan sopii ihan myös munkin lapaa yllättäen hyvin. Se, että itse tykkäsin ehkä enemmän tästä Zero Oneista, koska tää on suora puttiputteri, mikä on sitten taas itselle jotenkin käyvämpi, kun sitten taas tää Zero 2 Huntsman on enemmän sitten pikkasen ylivakaampi. Ja niin kuin äsken näitte, kyllähän nämä hyvin lensi kumpikin ja noin heitettäessäkin. Sitten Huntsman Zero 2 tällä ekkamuovilla, eli tää on tosiaan just vasta tullut kauppoihin. Tää on kyllä todella ylivakaa heittoputteri. Mä laitoin tähän mimmosia kulmia, vaan antsakulmastakin se lähti vielä palauttaa. Et on kyllä, tässä kyllä vakautta riittää. Hyvä, hyvä. Vakaa heittoputteri on Huntsman Zero 2. Sitten Dinko, niin kuin me täällä Porissa sanotaan, se on Dinko tai yö. Nyt se oli Dinko. No niin, siinä oli taas isävitsi, olkaa hyvä. Mutta tosiaan ekkamuovilla oleva Dingo. Tää tuntui heti alkuun hyvältä kädessä niin päkkärillä kuin forellakin ja kumpikin osoittautui ihan juuri sellaiseksi kuin ne aluksi tuntukin. Tätä on mukava heittää, tää on vakaa midari ja lentää tosi suoraan ja kämmenelläkin sait painaa enemmän poweria. Siellä ensi kyllä suoraan, sit pieni feidi
Erittäin mielenkiintoinen midari. Tätä täytyy päästä testailemaan kyllä enemmänkin. Sitten oli myös nämä kaksi väylädriveria, eli Firehawkit X ja Ekka muovilla. Ja niin kuin ehkä video paljastikin, niin mä rakastuin tähän X-muovin Firehawkiin kyllä ihan täysin. Nämä on alivakaita, helposti kontrolloitavia väylädrivereita. Kummankin heität pienessä hyssäkulmassa suoristaa. Tää oli vielä enemmän ehkä tää Ekka-muovinen, se että sait heittää isommassa hyssässä se suoristi, eli se liiteli pikkasen tonne oikealle. Sitten taas tässä oli vähän enemmän vakautta tässä X-muovissa, mutta tääkin, no näitte, 110 metriä meni kevyellä vedolla tosta noin ja hienosti pienessä hyssäkulmassa flippas, käänsi yli ja sitten se feidas vielä takaisin. Mutta näihin me päästään tutustumaan vielä paremmin, kun mä lähden pelaa kierroksen näillä kiekoilla. Katsotaan, minkä radan mä valitsen siihen testiin. Mutta sellainen oli ensikatsaus Fourth Circle Discsin kiekkoihin. Iso kiitos Villelle, jonka kautta nämä kiekot tuli mulle, joten me hankkii omat joko Fourth Circle Discsin Euroopan kaupasta tai sitten jostain jälleen myyjiltä. Nyt mä pakkaan kiekot päkiin ja lähden etsiä sopivaan radan, missä mä voin pelata näillä kuudella kiekolla. Nyt kuuluisat sanat, laita kanava tilaukseen, tykkää tästä videosta. Nähdään seuraavalla videolla, jossa me lähdetään ihmettelemään näiden käyttäytymistä radalla. Moi moi!